Lifetime in repeat. No niin, ja moroitus Teppo P. Tänään me kuvataan Survival Gamesille, että Hunger Gamesia Maanen ja Pixelin kanssa. Eli... Joo, ja mä. Tää pitäis nyt saada... Sorja lisää, niin painakaa sitä likenappula pohjaan. Nyt meidän kyllä pitäis tää voittaa. Nyt kyllä voitetaan tää. Mä jäin maan sisään jumiin. Vitu jolle. Tulee kokaiinia. Mut joo. Unohtu parkki. 4, 3, 2, 1. Yritän saada tää yli 60 likeä. No nyt alkoi. Missä te ootin nämä inhot? Mihin me lähetään? Mä näen tietysti missä te ootte. Hei, mä oon sille sun taakse. Ei kun mennään sinisille. Minne sini? Ai niin sinisille. Tossa missä on siniset liput. Mennään sinne. Nyt mulla otetaan apusekama tossa testistä ekana. Oi, ei mä en sano mitään, mä en sano mitään. Ei hempetti, vaan missä se Iron Chest Plate. Ei naamat, ootteks te menossa täällä? Joo, mä oon ihan sun perä. Jaaa, tää on yks mappi, jos olisi hevonen. No yks hevonen lähtee. Mulla on koira. Se voi tappaa ne kaikki mun puolesta hevonen. Mulla on onki. Onki, sillä te hevon vittuakaan mitään. Mulla on ase, meidän pitää mennä ongelmallisesti äkkiä. Kenellä on ase, missä? Tuleeko se meidän takaanta? En mä tiedä, tuolla yhdellä keillä. Tuolla on testejä apuseja keillä. Täällä voi olla apuseja. Kivässä, eiku siis, mikä tää on tää? Oipa kai kivikirveä. Kives. Missä te ootte naamat? Kummiakka. Mä mentiin tänne ylös. Te menitte ylös, mä menin tänne ihan eri suuntaan ja mulla on apusekamat jo. Tullaan sun luo. Vai? No mä luottaan täällä ja vähän aikaa. Mä löytän tästä kakasta niin apusi luuttipaikat, ei peppu. Mulla on ne puukives. Täällä on ihan liikaa chestejä. Mulla on kivikives. Täällä tulee tyyppi. Jaa, kiitti. Ja mä hoitelen sen tästä. Sillä ei oo mitään mahtu. Mäkin olen yhä, missä helvetissä te ootte? Anna mulle miekan. Nyt kuuluu täällä jostain, että täällä olisi joku kuule pamahtanut taivaan tuuliin. Missä sä oot? Mä ajattelen ihan teidän läheillä, koska äsken kuuluu, että joku olisi kuollut. Ollaan me kyykky. Mulla on kompassi naama. Jos sä katot mua maana, niin se nykyään toimii. Jos sä missä sä Teppo PvP olet? Niin missä te ootte? Mä ollaan täällä tän kylä. Okei, me tup midi. Pikseli oota. Mä näen sun jonne. Tää on soppa PV. Täällä on yks jonne maailma. Ai vittu, koira tapas sen. Oottakaa mua, mä en halua jäädä kaikista kivasta pois. Pikseli tuu. Tässä lepää joku vaine. Perkele pano, mitä vittu sä homo mua? Älä tapaa mun koiraa! Sori. Mikä te ootte liian nopee? Teille on... Mulla on teille kamaa. Jonne vaan juokset näin karkuun. Tuu vittu tän perässä, Jonne. Mulla on kamaa. Ei sitten. Mä sit varmaan tapata yksin. Niin se katos. Veitsillä levis. Mä sanon tää haapuun. No täällä ylhäällä paitsi. Asti jäällä pois. Apusekkamat. Joo, apuse. Talo chesti. Hei, mulla... Mä katon, jos mulla teet kamaa. Teppo, mulla on sulle parempi perä tossa. Miksei mulla on sullekin kamaa? Onks sulla ruokaa? Ei, mulla on mistään mitään. Voi naama. Hei, haluuks... Mikä akse sulla on? Hei, oota. Ai, onks sulla nälkä? Ota toi, koska toi ei kuulu niin nopeasti paskaksi. Tossa on sulle nälkä. Ota ihan samalla. Kenen koira toi? Onko mun koira? Että tapas sitä. Joo. Joo, tää on hyvä jakso, jos nyt voitetaan tästä. Tää on ihan mahtava. Ei on, on täällä aika monta pelaa. Täällä on joku koira. Tapas se. Mistä se tonne? Eikö kun tuolla ylhäällä oli joku jonne? Tulee, hyppäskö se alas? Ei se hyvällä ole hypännyt. Se on kananmuni, minä voin munahtaa sen. No, se hyppäs alas. Koira kuoli. Mitä sä mun koira tapoit? Et tappanutkaan mun koiraa. Tapoitko taas mun koiran naama? Ei. Se meni etsillä, mutta pääseekö täältä pois? Pääs. Mistä pitää pitkin? No se menee etsillä. Mutta mä en osaa parkkoiraa jonne. No ku, joo mä en pääse ekaan. Jos tää on. No niin. Pikseli, älä jää jälkeen. Hiu. No joo. Oho. Emmetti, tää on vaikee hyppy.
Nyt nipoilu, ei joku saavu sitä maa. Etsil meni. Joo. Ei me. Joo. Etsilä leikin äänitys. Joo. Äänitys. Otetaanko me pikseli? Joo. Missä se on tulossa? Etsilä kato päästä. Tuolla on kaksi tyyppiä, mut joo. Eli mennä tappaa ne. Suppinen dropilla. Mennä tappaa ne, kun ne on apusekamat, jos ne saa sen. Me voitetaan ihan etsillä, mun on apusekiimi. Mistä me päästään? Metsä tulee. Tuossa saa apusekamat. Mitä sinne mennään? Mennään tänne. Tuolla on muuten yksi tyyppi, ne sai sinne. Jos nyt ei voida niille kustaa. Ui, tossa on OP. Tossa on apusetiimi. Apusetiimi, OP. Mä otan koiran. No joo, apusetiimi. Mä tapaan sen koiran. Tappakaa nyt niin koiran. Tulkaa. Lähti tonne. Seurataan näitä elämän loppuun asti. Mulla on apusen kitti koira. Tapas se hevonen. Nyt lagaa. Nyt kuolee tää homo vittu. Mä lähdin tämän homo perään, että mä hankin tullut vittu homo. Tää yks mun koira kato jahtaa tää homo. Miks mulla on matto? Mä sain sen yhä. Vittu elää juoksi homo karkuun. Mä joutaan jahtaa tää yhtä jonneen, minne vittu te jäitte. Mä oon ihan, mä jahtaan sua. Pikseli kuolit se et. En, mulla vaan niin hemmeti huono netti. Nyt sä kuule kuolet. Onks tää vika? Tapoitteks te jo se toisen? Joo, mä tapaan sen. Etsillä. Osaatteks sä saaks sillä apusekamaa? En mä katso mitä. 30 fps. Nyt sä syöt sen. Syö se! Mä oon täällä spawnilla. Se eilse hyppäs veteen, mä pääsin sitä. Aa, tuolla. Oottekö se siellä Viljakylällä? Tapas se hevosella. Ai vittu mä kuulen, tapas se! Etsilä levis. Kuoliks se? Joo. Mulla on pitu vähän HP:ta. Paljonko sulla? 2 HP:ta. Onks sun nälkä? Ei kun mä just näin kyllä taikasopan. Me etsilä levitettiin. Saaks se apusemiekan? En. Missä se apusemiekka on? Se lojuu tuolla pohjassa ehkä. Kiitos. Sarp 1 irrosvuorti. Tapaa sun. Sarp 1 irrosvuorti ja sä idiotin jäät itsen. No kun ei se mahtunut mun invi. Ei ootko sun breki 1, kun oppäät 1. Onks sun nälkä? Mun yks divantti. Onks sun nälkä? Mut mä sain ihan vittu ruokaakin. Mä menen spawnille, koska mä ajoin ensin tätä mun mieltä. Oota naama. Miten päästä sitä itsille mäkin pääsin? Chestit trefillä 15 sekunnin päästä. Sarpnäs 1 ja umppi. Me voitetaan tää apuselle. Pikseli tuu keskellä. Mulla on 2 timanttia! Pikseli tuu keskellä. Mulla on 2 timanttia. Missä crafting table? Missä on crafting table? Mulla on 2 timanttia ja 1 tikku. Ui, chestit trefillä. Jonne, missä on crafting table? Mä tiiän. Se on tuolla vesikylässä siellä päin. Niin, mä tarvin nyt täällä. Eiks Paulilla oo täällä crafting table? Pikseli, mulla on sulle kamaa. Oota. Mä laitan ne toi chestit. Eiks oikein siis Paulilla oo crafting table? Pikseli, kato tonne chestiin. Joo, kohta mä katon näitä. Joo, nyt täytyyks mä saan Diamond Swordin. En. Mä oottekin nyt niin jonneet. Pikseli, katso tonne chestiin. Pikseli. No, ota nyt. Ai vittu, tuolla on homo. Tuolla on homo ja mun pitäis mennä tekee miekka. Jaa. Ja lisäksi on muutama tyyppi enää. Niin, ja mä oon täällä alhaalla etsimässä crafting tableä. Ja te jätitte mitään näitä homo. Hei jonneet. Jos nyt olis kuseta teidän takia, niin vittu mä raiskaan teille. Okay. No tuu keskelle. Ui, täällä keskellä on muuten tyyppi. Ota, anna maa. Sen takia mä näinkin sitä, koska sillä on crafting tableä jonne. Ummarraks nyt mun poikin pitu löydä. Ui perkele, jos mä en nyt oikis löydä sitä crafting tableä, niin mä ammun jonkun. Mä tiiän missä se on. Mä tuun näyttämään. No kun en mä näin tiiä missä se on. Spawnille. Nyt tuu, sulle ei oo enää aikaa. Toi ei ne puuri. Ei sillä Spawnilla ollu sitä. Sun pitää tulla spamille, muuten se kuolee tuonne pääpuppuun. Niin, vittu jumalauta, jos mä nyt tän paskan takia saan vittu diamos, kun se voi tietää, että homot kerron. Sulla on aika kiire. Toi on ihan tässä. Mä oon jo spamille jonne. Hyvä. Mut sano, missä on crafting table. Mä tiiän. Paska mappi, jos vittu spamille on vittu crafting table. Ei jumalauta mitään homoilua. Nyt on kyllä kunnon perseilyä tää saatana paska. No nyt sulla on apusepullit, saatana vammanen. Yhtä paljon kuin sulla tai... Enchanttakaa jotain. Mulla olis timanttisvordia tarvikkeet, mutta ei täällä oo missään vittu crafting tableä. Mulla ei oo yhtään. Ei sit täällä vittu kuuntele homo. Mä voin antaa sen tossa. Tai se tuli tepoon. Ota se.
No hei, tapetaan kaa kolme ykkösenä toi yks homo. Se kuolee apusa. Se kuolee. Nyt se muuten leviää. Ei oo sillä apusa kuorti. Nyt se kuolee. Au, ei saa hakata mua. No niin, se kuolee. Älä ei vittu mua homo hakatko. Niin kuoliks se jo? Ei. Miks tää kukittaa mulla? Mä pysty liikkua, perkele! Sen koira hakkaa mua. Mitä vittu taas naamaa? Se kuolee. Mä en pysty vittu liikkua. Miten vittu nappula sen piti painaa, et pysty liikkua? Lol, mä en pysty vittu liikkua. Vittu tää on paskas peli. Mä oon ihan loveissa. Mä en pysty vittu liikkua! Apusella voitan, se voi mun liikkua. Et sillä! Mulla jää puol HP. Joo, eli Gramasius tässä on, että muistakaa, että tilaamassa maanoja ton fiksuun kanava. Joo, painakaa likeä, sitten videon, jos olisit ensi videon pariin, moro.